No, mun nimi on Mika Räsänen ja mä treenailen täällä Sisukymillä ja edustan Sisukymiä tulevissa kisoissa. No, mua kannattaa tulla kattoo, jos haluaa nähdä ihan laadukasta tai laadukkaammasta päästä sitä amatöörivapaaottelua, mitä Suomesta löytyy tuosta painoluokasta. No, en mä sitä nyt etukäteen teille kerro, tulkaa paikan päälle kattoo vaan. Tietysti kiitos kaikille sponsoreille ja yhteistyökumppaneille, sun muille treenikavereille ja Sisulle ylipäätään. Tervetuloa koko yleisö vaan kattoo Roots of Combatia sit sinne, että varmasti tosi hyvä ilta tulossa. Ja terveisiä vielä tulevalle vastustajalle Ahmedille, että kiitos, että hyväksyit matsin ja pysyä ehjänä ja terveenä. Saadaan varmasti hyvä ottelu tulee.